alkoi hapossa kuvaus YouTubeen mun eli Jasper 58 Krunge-keskuksessa. Tossa on modattu kukka. Yeah. Ja tossa on Jasper 58. Tuolla Ellu. Se sanoi, että moi kaikki on Ellu, mutta se ei näy, koska se on jostain syystä tollanen. Tossa on modattu kukka. Ellu ja Jasper 58. Vai oliko se jo 58? Oli. Tere modaa. Niin. Tää on nyt sitten bileet täällä. Krunge-keskuksessa. Kaikki Krunge. Arvatkaapa missä hime. No en mä itekään. Mut kumminkin. Se tuo modattu kukka sanoi hihi. Hihihi. Itse asiassa. Joo. Nyt se sanoi mii. Moi. Nyt se kirjoittaa taas jotain. Katsotaan mitä se kirjoittaa. Moi YouTube. Tollaan tässä sanoo. No. Ellu ei kyllä usko, että me kuvataan. Mut kumminkin me kuvataan. Meitsi HC ja Vippi, sanoi toi modattu kukka. Toi Jasper, se mä on vähän hiljainen, en mä niille jaksa mitään höpöttää. No kuka mukaan jaksas höpöttää? Mä sanoin äsken oh yeah, ja Ellu sanoi moi. Joo, hyvinhän täällä menee. Oho, sillä on uusi efekti. Se modattu kukka sanoo lopeta. Lopetetaan.